Jos energiaremonttia suunnittelen, niin kyllä mä ehdottomasti tämän kokemuksen jälkeen lämpöpartioon suosittelisin, että kyllä niin kuin jokaisesta toimitusprosessin vaiheesta jäi hyvä mielikuva. Mä oon Antti, pian 33-vuotias insinööri, asun vaimon ja pienen lapsen kanssa tässä omakotitalossa Nokiolla. No energiaremontin miettiminen lähti liikkeelle käytännössä siitä, että ruvettiin perheen lisäyksen myötä katselemaan uutta asuntoa ja tämä nyt erottu massasta, että toisin kuin valtaisessa muussa kohteesta, niin täältä löytyi niin esimerkiksi vaikka piha tai sitten paljon avaraa tilaa ja tämä oli niin hetken aikaa jo ollut myynnissä. Syynä siihen varmaan pitkälti oli se, että silloin oli kovasti ollut uutisissa, että sähkön hinta on kovassa nousussa ja energiaa pitäisi kuluttaa mahdollisimman vähän. Ja tässä oli lämmitysjärjestelmänä vesikiertoinen lattialämmitys, mutta jostain syystä sitä vettä lämmitettiin sähköllä. Ajatus oli vähän se, että mielellään haluaisi pikkusen pienemmät kuukausikustannukset sähkölaskuun ja lämmitykseen, mutta sitten myöskin se, että ylläpidetään sitä taloa sillä, että se pysyy kiinnostavana, vaikka talo ikääntyykin. Remontissa pistettiin vanha järjestelmä, joka oli Jäspin Ecovatti ja siinä sitten 3 aurinkokeräintä katolla vettä lämmittämässä. Niin uuteen uskoon tilalle laitettiin ilmavesilämpöpumppu ja 14 aurinkopaneelia katolle. No, remontin myötä suurin muutos arjessa on varmastikin ollut se, että ei nyt tarvitse jännittää siitä, että kuinka paljon sitä sähköä kuluu tänä päivänä, jos pörssisähkö maksaa tuon verran. Vaan pystynyt enemmänkin olemaan sillä, että se vie mitä vie, eikä itse voi enää tämän jälkeen vaikuttaa asioihin määräänsä enemmän. Kyllä mä ehdottomasti tämän kokemuksen jälkeen lämpöpartioon suosittelisin, että laitteet on ollut just sitä, mitä toivottiin, asenna ja unohda.